Jeesus ystäväsi, syntiemme kantaja. Muista etua, kun saat sen rukoilla Jumalaan. Rauhan usein menetämme, saamme tuskaa tukalaan. Aina luottaen, kun emme rukoile Jumalaan. Joskin murhe murtelee, synti raskas rasittaa. Älä masentaa sen anna, rukoile Jumalaan. Ystävät, jos muut sun hylkää, muista silloin ystävää, joka syliinsä sun sulkee, rukoile Jumalaa. Halleluja! Jos muut sun jättää, muista silloin ystävää, joka syliinsä sun sulkee, rukoile Jumalaa, rukoile Jumalaa. Jeesus Kristus on kuollut meidän syntien tähden ja meillä on hänessä syntien lunastus ja iankaikkinen elämä, kun me häneen turvataan, mutta meidän omaan elämään voi tietenkin aina kuulua erilaisia asioita, minkä kanssa me kukin painitaan. Ja siksi on aina hyvä joskus aina miettiä rukoilla, että mitä Herra tänään sä haluat jakaa. Ja semmoisen laulun sanat laskeutu mieleen, että vaikka tuuli ulvoo ulkona, on lämmin sisällä, hyvältä näin tuntuu tämä pieni elämä. Ja se jotenkin vaan se jäi sillä lailla miettiin sitä koko ajatusta, että monta kertaa me niin kuin toivottaisiin, kun elämä on myrskyssä, että meilläkin olisi se elämä siellä meidän sisällä, mitä me kaivataan, ja kukapa ei kaipaisi siis sellaista elämää, missä on niin kuin hyvä olla ja elää, ettei mikään ulkopuolelta häiritisi eikä toisi mitään sellaisia turhia paineita. Ja sitten aloin sitä miettiä sitä ajatusta siinä, ja nyt tällä viikkoa oikeastaan pohtinut paljon, että vaikka elämä joskus saattaisi niin kuin ulkoisestikin olla tosi niin kuin sillai, monella tosi hyvää, että olisi vaikka työpaikka ja on rahaa ja on vaikka hyvä vaimo ja kaikkea tai hyvä mies tai mitään tämmöisiä ulkoisia asioita, niin silti saattaa sisällä olla todella kovat myrskyt ja ahdistukset ja kaikkea sellaista, mitä ei välttämättä pystykään enää edes mikään ulkoinen edes niin kuin tavallaan niin kuin tuomaan sitä uutta toivoa tai mitään. Ja ne on semmoisia hetkiä, missä me todella tarvitaan niin kuin toivoa. Joku saarnaaja kerran sanoikin, että me voidaan jonkun aikaa elää ilman ruokaa ja jopa ilman vettäkin pärjätään jonkun aikaa, mutta ilman toivoa me ei pärjätä. Et toivo on semmoinen, että kun viimeinenkin toivo lähtee, niin silloin lähtee yleensä elämäkin. Ja joskus se toivo saattaa tuntua, että se on mennyt, mutta kuitenkin siellä saattaa olla vielä semmoinen pienen pieni kipinä kuitenkin, että jospa kuitenkin vielä jotain tapahtuisi mullekin. Ja voi olla, että olet jo uskossakin ja tuntenut Jeesuksen, mutta silti on tullut asioita, mitkä on kuitenkin alkanut painaa alas ja tuntuu, että ei tästä ole enää niin kuin mitään ulos pääsyä. Mutta Jeesus on kuitenkin elävä ja hän haluaa, että me löydetään se elämä ja se uusi toivo niin kuin uudelleen ja uudelleen aina. Ja hänessä se on mahdollista. Ja mä niin kuin sillä ajattelin, mä haluaisin niin kuin heti niin kuin alkuun jo sanoa, että on sun elämän tilanne mikä tahansa. Niin Jeesuksella on mahdollisuus aina uudelleen ja uudelleen nostaa, antaa se elämä, joka oikeasti antaa sulle sen toivon, että sä jaksat lähteä taas liikkeelle. Että elämä on myrskysää monella tavalla ja sitä varten näitäkin iltoja pidetään, että jos et saa koskaan tullut tästä toivosta osalliseksi, etkä ole päässyt näkemään, että minkälaista on se kristityn elämä, niin tänään se on mahdollista. Ja jos tunnetkin jo Jeesuksen ja oot hänen kanssa vaeltanut, niin
kuitenkin me voidaan aina uudelleen ja uudelleen saada se toivon sanoma ja se armon tunto sydämeen, että Jumala kuitenkin meistä välittää, ja joskus se tietenkin vaatii meidän sisällä vähän, että meidän täytyy myös tehdä jotain itsekin, jotain sillä lailla, mitä Herra puhuu ja kehottaa, mutta hän myös pyhä henkensä ja sanansa kautta pystyy sen niin rakkaudessa tekemään ja totuudessa, että me ollaan sitten, tiedetään, että se on sitten Jumala, mikä kehottaa, ja sitten se on ihan eri tehdä, kun joku ulkopuolinen tulee vaan vaatiin, että muuta ja tee jotain ja pakota, kun Herra tekee sen, niin se on ihan eri juttu. Mutta se ajatus, mikä mä mietin tässä, on yleensä, kun meillä tulee näitä ahdistuksia ja kaikkea näitä, niin se, mitä me koetaan ja mitä me nähdään ja mitä meille tapahtuu ja mitä me myös tavallaan tehdään myös toiselle, niin se on tämän syntiin langenneen maailman seurausta. Ja se on joskus tuntuu, että se on ikävä sana edes puhua synnistä ja syntiin lankeemuksesta ja kaikesta, mutta se on se, mikä on maailmaan tullut ja koko maailma on siitä osallinen. Ja me ollaan kaikki tavallaan, Raamattu sanoo, että ei ole yhden yhtäkään hyvää. Ei sellaista yhtään, joka niin kuin itse etsisi Jumalaa ja haluaisi tehdä niin kuin tavallaan hyviä asioita. Että se on Jumalan hyvyyttä kaikki, että hän vetää meitä itse ensin puoleensa ja antaa tavallaan, tekee tunnetuksi itsensä meille ja sen elämän, mikä me voidaan saada hänessä. Ja se on se, mitä hän kutsuu tänäänkin meitä jokaista tekee. Ja mä mietin sitä syntiin lankeemusta ja sitä tilaa, mikä niin kuin oli ennen ihmiselle ennen sitä syntiin lankeemusta. Ja se oli varmaan sitä niin kuin todellista elämää, ja tuli se ajatuksena mieleen siellä, kun Aadam ja Eeva eli siellä ja ne ei tiennyt mitään synnistä. Ei ollut mikään, mikä olisi syyttänyt, ei mikään, mikä olisi alas painanut, ja kaikki periaatteessa oli pelkkää hyvää, enkä mä tiedä, miten edes käsitti sitä, koska ei ollut mitään niin kuin huonoa, mikä sitä olisi voinut edes verrata. Että ei ollut mitään tietoa synnistä, ja Raamattu kertoo, että vaikka siellä niin kuin alastomana käveli oli, niin ne ei tavallaan niin kuin hävennyt sitä millään tavalla, koska ei ollut tällaista häpeätä. Ja tuli mieleen, niin kuin, että tässä maailman ajassakin joku voi sanoa, ja me nähdäänkin tuolla, että on myös ihmisiä, mitkä ei niin kuin häpeä mitään. Mutta se on sitten jo ehkä sellaista niin kuin julkeutta, mitä tämän maailman kaikki syntiä ja kaikki saa aikaan. Mutta se viattomuus ja kaikki se puhtaus ja kaikki se elämä ja rauha ja turva ja kaikki se, mikä Jumala oli tarkoittanut ihmisen elämään, niin se oli siellä heidän keskellään, ja sen synti turmeli. Ja koko maailma siitä tuli osaksi, me jouduttiin kaikki eroon, mutta sitä mietin, että vaikka meillä joskus se tuntuu, että meillä se elämä on kadonnut ja kaikki se toivo on mennyt ja me katsotaan sitä meidän lihaa ja nähdään, kuinka me epäonnistutaan ja meidän elämässä on paljon, mikä niin kuin tavallaan syyttää meitä ja kaikkea näitä, niin silti Jumala haluaa aina uudelleen ja uudelleen Jeesuksessa Kristuksessa tuoda sulle toivon, että sä saat jatkaa sun elämää. On syntien anteeksi saaminen ja on iankaikkinen elämä odottamassa ja ulospääsy tästä. Ja mä mietin sitä, kuinka Jumala lähti sieltä heti jo syntiin lankemisen jälkeen valmistamaan sitä pelastusta. Niin tuli sieltä jo niin kuin mieleen se ajatus, että kuinka Jumala kuitenkin niin kuin välittää ihmisestä. Ja sieltä jo psalmissa 8 sanotaan näin, että kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoja, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Ja kuitenkin sinä teit hänestä lähes jumalolennon, sinä seppelöitsit hänet kunnialla ja kirkkaudella, panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaikki hänen jalkojesi alle. Niin jo pelkästään siinä se ajatus, että kun Jumala on tämmöisen niin kuin tavallaan aseman alkujen alussa niin kuin antanut jo ihmiselle ja loi hänet siellä ja omaksi kuvakseen ja sanoi, että koko maailma on tavallaan teidän, että voitte niin kuin kaikkea tätä niin kuin hallita ja pitää hyvää huolta tästä. Ja ihmistä tehtiin tavallaan, niin kuin voisi sanoa, lähes niin kuin jumalolento tietyssä mielessä. Ja mä mietin sitä kaikkea sitä alastomuutta ja kaikkea sitä,
mikä oli silloin, että sä antat sinä seppelöitsit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Eli se Jumalan elämä oli siinä ihmisessä niin läsnä ja kaikki, ettei ihminen tarvinnut mitään muuta enää siihen ympärille. Ei ollut mitään, just niin kuin mä kerroin, hävettävää tai mitään muuta. Ja tämän kaiken perkele otti pois meiltä. Ja se on surullinen juttu. Mutta se on myös surullista, että me yritetään monta kertaa itse tätä meidän alastomuuden häpeetä kaikilla näillä meidän omilla teolla ja kaikilla lähtee paikkailemaan, ja se ei vie meitä kuitenkaan Jumalan luo. Et jos me yritetään niin kuin itse, niin kuin Adam ja Eevakin teki ne viikuna verhot siihen eteensä ja piiloutui Jumalalta, ettei heidän alastomuutensa tavallaan näkyisi, niin Raamattu sanoo myös, että se meidän kaikki sellainen oma vanhurskaus ja kaikki se, että jos me yritetään niin kuin sillä kelvata Jumalalle, niin se on kuin tahrainen vaate kuitenkin. Niin siksi Jumala tiesi, että me ei voida mitään muuta tietä löytää hänen luokseen, ellei hän itse tuu tänne ja pelasta meitä. Ja sieltä mietin, kun hän lähti sitä pelastusta laittaa, niin tämä valmistaa meille, niin sieltä jo Jeremian kirjassa jo löytyy sieltä yksi Raamatun kohta, missä Jumala antaa niin kuin Israelille jo siellä lupauksensa, eli hän sen kansan keskelle lupasi pelastuksen ja sieltä myös vapahtaja tuli sitten aikanaan, mutta siellä on jo aikoja ennen Jeesuksen tulo on lupaus. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan eikä turmion ajatukset, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne, ja niin minä annan teidän löytää itseni, ja minä käännän teidän kohtalonne. Niin tässä on mahtavia lupauksia. Jumala antaa tulevaisuuden ja hän antaa toivon, mutta hän myös kääntää meidän kohtalon. Ja se on se, mitä me ei voida niin kuin tehdä itse. Me voidaan yrittää muuttaa meidän elämä ja kääntää kohtalo, mutta se elämä ja se, mikä Kristuksessa tulee, niin se on ainoa todellinen, joka voi kääntää meidän koko iankaikkisuuskohtalon ja antaa meille toivon ja elämän tähän aikaan niin, että me jaksetaan joka päivä elää tätä elämää, koska Jumala ei tahdo kuitenkaan, että me kuljetaan tavallaan niin kuin kaiken semmoisen niin kuin alas painamana, mikä ei kuulu meidän elämään. Et Jeesus on tullut kuitenkin vapauttaa meidät, ja sen vapauden ymmärtäminen ja sen omistaminen on tavallaan tärkeimpiä asioita, minkä Herra haluaisi meille kaikille antaa. Ja se ei aina ole helppoa, ja monta kertaa kun me vaelletaan, niin meillä tulee sitten se meidän lihan mieli, ja se vielä lisää sotkee sitten sitä kuvioa, ja sitten me ei tiedetä oikein, että miten me tästä nyt mennään eteenpäin. Mutta Herra haluaa, että hän saisi kuitenkin aina uudelleen ja uudelleen olla se, joka antaa sen elämän. Ja Raamattu sanoi, että tulkaa niin kuin kaikella rohkeudella armon valtaistumen eteen, että löytäisi sitä avun oikeaan hetkeen. Ja se oikea hetki on silloin, kun sitä tuntuu, että nyt on joku huonosti ja nyt mua painaa joku. Niin tulla silloin Kristuksen luo. Ja siellä puhutaan, niin kuin, että jos te niin kuin tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää siinä niin kuin paaduttako enää sydäntä. Koska Jumala rakkaudella vetää meitä. Jumala ei halua niin kuin pakottaa ketään mikään, että hän tietää meidän tuskat ja ahdistukset, mutta hän haluaa antaa sieltä ulos pääsy. Tämä on niitä lupauksia, mitä Raamattu lupaa, ja kun täällä sanotaan, että minä annan teille tulevaisuuden ja toivon, niin mä luin Timoteus-kirjeitä tuossa, ja mä huomasin, molemmissa kirjeissä oli mahtava alku. Ensimmäinen Timoteus-kirja, minkä Paavali kirjoitti, aloittaa näin. Paavali, Kristuksen Jeesuksen apostoli, Jumalan meidän vapahtajamme ja Kristuksen Jeesuksen meidän toivomme asettama. Eli se tulevaisuus ja toivo, se on Kristus. Se on se yksinkertainen totuus, että hänessä meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Ja sitten kun mä tätä mietin ja mä luin tuota toista Timoteus-kirjettä, niin siinä puhuttiin vielä niin kuin tätä samaa ajatusta, että Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli, lähetetty julistamaan lupausta siitä elämästä, joka on Kristuksessa Jeesuksessa.
niin se toivo ja se elämä ja kaikki ne kuuluu yhteen kuitenkin. Ja Jeesus jossain sanoi, että niin kuin minä olen tie, totuus ja elämä. Eli kaikki nämä tämmöiset niin kuin hyvät sanat, toivo, tulevaisuus, totuus ja elämä, ne on kaikki sitä, mitä on Kristuksessa. Ja sitä pelkkää hyvää hän haluaa kuitenkin meille antaa, että hän ei halua tuoda niitä negatiivisia ja kaikkea tuskaa ja ahdistusta ja pelkoa ja masennusta ja kaikkea sitä, mitä liha ja perkele saa aikaa. Eli Jumalalla on aina hyvät ajatukset, ei turmion ajatukset, ja hän haluaa meitä siihen kutsua. Se elämä kaikki, niin mä oon joskus aikaisemminkin, tämä on mun ehkä semmosia, jos joku voi sanoa, että Raamatussa on jotain lempikohtia, niin tämmöiset kohdat, mitkä mä oon löytänyt Efesolaiskirjeestä, niin täällä puhutaan kuitenkin näistä samoista asioista. Että Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Siinäkin on se heti se mahtava ensimmäinen jae ja tule, että Jumala on tehnyt. Te, jotka olette kuolleet rikoksiinne ja synteihinne, se on niin kuin mahtavia juttuja, että sun ei tarvi itse tehdä tavallaan mitään, että susta tulisi elävä, vaan Jumala on tehnyt sut eläväksi. Kun sä otat sen vastaan sen pelastuksen lahjana. Ja täällä sanotaan Jumala, joka on laupeudesta rikas. Eli Jumala on rikas kaikin tavoin, mutta Raamattu sanoo, että hän on myös laupeudesta rikas. Eli laupeus ei lopu varmaan sieltä, niin kuin, että äsken tuossa laulettiinkin just, että jos on semmoinen hiipunut olo ja tuntuu, että onko niin kuin enää mahdollisuutta, niin Jumalalla ei lopu tavallaan se laupeuden varasto sieltä, että jos sä käännät sydämessä häntä kohtaan, niin sä saat uudelleen sen laupeuden ja saat sen armo ja totuuden, minkä hän haluaa antaa. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut. Ja sitten täällä kerrotaan vielä, sillä armosta te olette pelastettuja uskon kautta. Ja sitten jatkuu, ette itsenne kautta, sillä se on Jumalan lahja. Eli rikas Jumala laupeudesta antaa lahjan ihmiselle. Ota vastaan tämä tänään. Niin se on tavallaan se Jumalan viesti, minkä hän haluaa antaa uudelleen ja uudelleen. Mutta myös, että se sun elämä saisi kantaa tavallaan sellaista iloa sullekin, että sulla olisi tavallaan toivo ja tulevaisuus ja kaikki sitä, niin Raamattu lupaa myös näin. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltä valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Niin nämä on niitä, mitä varmasti me jokainen kaivataan, että voi että kun mun elämällä olisi jotain semmoista hyvää, mikä tuotaisi mulle iloa ja mun läheisille, niin anna Jumalan tehdä se työ sun elämässä. Tuu hänen luokseen ja rukoile, että anna mä tuun Herra osalliseksi tästä ja mä haluan ottaa tämän kaiken hyvän vastaan lahjana. Ja Jumala lupaa, että hän pitää susta huolen. Hän antaa pyhän henkeensä sulle, mikä opettaa sua joka päivä ja nostaa sua ja rohkaisee sua ja kannustaa sua ja antaa sulle tavallaan niitä välineitä. Mutta myös ne tapahtumat, mitkä tulee, niin Jumala valmistaa ne sulle etukäteen. Ei tarvi niin kuin nähdä sitä omaa vaivaa hirveästi, että mitähän mä nyt tekisin, että mä olisin hirveän hyvä kristitty tai jotain muuta. Että Jumala kyllä tekee niitä ja vaikuttaa meissä rauhaa, elämää ja iloa. Ja kun näitä kaikkia miettii, niin Raamattu on niin täynnä tätä kaikkea Jumalan hyvyyttä. Ja Johanneksen kirjeessä on näitä samoja lupauksia meille. Siinä ilmestyi meidän Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainoan poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaansa. Jälleen tulee se sama, että eläisimme hänen kauttaansa. Ja aikaisemmin oli se lupaus elämästä, joka on Kristuksessa. Niin ei ole elämää ilman Kristusta. Vaikka me voitaisiin ajatella, että mä pärjään täällä tai teen jotain. Ja voin olla, että on niin kuin vähän aikaa tänään, ehkä niin kuin lähempänä Herra ja huomenna vähän vähemmän. Mutta mä uskon, että jos me jätetään tavallaan Kristus pois meidän elämästä, niin meillä ei ole mitään sen jälkeen. Mutta joku sanoi, että Kristuksessa meillä on kaikki kuitenkin. Tai itse asiassa oli se saarnan kohta meni näin, että sä voit olla niin kuin maailman köyhin ihminen,
Mutta jos sulla on Kristus, niin sä oot maailman rikkain. Mutta jos vaan sä oot maallisesti niin kuin maailman rikkain, mutta sulla ei ole Kristusta, niin sä oot maailman köyhi. Eli nämä on ne, mitä Herra haluaa antaa. Ja sitten sanotaan, siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntien sovitukseksi. Ja se kerrotaan myöhemmin vielä seuraavalla sivulla, että tämän minä olen kirjoittanut teille, jotka uskotte Jumalan pojan nimeen, tietääksenne, että teillä on iankaikkinen elämä. Eli Jumala ei halua antaa semmoista arvailua sulle, että onkohan sulla kaikki hyvin. Se on lupaus siitä elämästä. Ja se varmuus, kun sä turvaat Kristukseen, sä voit tietää, että hänessä sulla on iankaikkinen elämä. Raamattu sanoo se vielä yksinkertaisesti, että ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka on Kristuksessa. Mutta heti, jos meillä ei olla Kristuksessa, me ei olla osallisia hänen elämästä, niin me ollaan toivottomassa tilassa. Ja siitä Herra haluaa varjella, että älä anna minkään pettää itseäsi, älä anna minkään semmoisen, millä perkele haluaa varastaa sen elämän sulta, minkä Jumala on sulle lahjaksi tarkoittanut. Koska se toinen vaihtoehto on sitten, että Raamattu sanoo, että on iankaikkinen kadotus. Ja se on jotain hirveätä, mitä mä vois kuvitella, minkälaista se on. Ehkä vähän niin kuin just voi miettiä, että minkälaista olisi se hyvä elämä taivaassa tai jotain, mutta kadotus on jotain, että se on varmasti todella tuskallinen paikka. Iankaikkinen ero siitä hyvästä, mikä on halunnut sua rakastaa. Tiedät, että ei enää ole mahdollisuutta. Niin nyt on se pelastuksen päivä, sanoo Raamattu, ja Herra haluaisi antaa sen rakkauden meidän sydämiin tänään täällä. Tuossa on vielä Timoteuksen kirjeessä oli toinen kohta vielä, haluaisin sen tähän vielä päätteeksi ton lukee. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella, ei meidän tekojemme mukaan, vaan oman aivoituksensa ja armonsa mukaan, joka meillä on annettu Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja, mutta nyt ilmi saatettu meidän vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman ja toi valoon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin kautta. Ajattelin, ne on kaikki valmiina tässä, niin kuin nämä valot tässä nyt mua häikkii, mutta kun Kristus toi sen valkeuden tänne meidän keskelle niihin masentuneisiin sydämiin ja niihin, jotka on epäonnistunut, niihin, jotka on pois lähtenyt ja niihin, jotka on tehnyt ihan hirveitäkin tekoja, niin Kristus tuli sinne valkeudeksi. Hän sanoi, että hän on maailman valo. Ja hän tuli tuomaan elämän ja katoamattomuuden, se mikä ei koskaan häviä. Ikuisen elämän ja turvan tähän aikaan. Ja siksi Herra haluaa, että me saataisiin tänään uskoa tämä omalle kohdalle. Paavali vielä lopussa kirjoittaa korintolaisille, tai korintolaiskirjeen kirjeessä kirjoittaa, luen sen tähän loppuun. Vaan olemme hyljänneet kaikki häpeälliset salatiet niin, että me vaella kavaluudessa emmekä väärennä Jumalan sanaa, vaan julkituomalla totuudemme suositamme itseemme jokaisen ihmisen omalle tunnolle Jumalan edessä. Mutta jos meidän evankeliumi on peitossa, niin se peite on niissä, jotka kadotukseen joutuvat. Niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut, ettei heille loista valkeus, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen joka on Jumalan kuva. Niin olkoon tämä semmoinen, mikä puhuu kuitenkin meille, että vaikka ne on tietyllä tavalla kovia sanoja, siinä kerrottiin näillä sanoilla, että mutta jos meidän evankeliumi on peitossa, niin peite on niissä, jotka kadotukseen joutuu, jotka tämän maailman Jumala on sokaissut. Niin mä uskon, että Jumala puhuu meille evankeliumin kautta. Ja Raamattu sanoo, että evankeliumi on Jumalan se voima myös, mikä muuttaa meitä ja antaa meille rohkeuden lähestyä häntä. Niin jos sulla tuntuu tänään, että Jumala puhuu sulle, niin älä anna kenenkään nyt enää sokasta uudelleen viedä sua tavallaan vinoon tai mihinkä harhaan, että tuu osalliseksi siitä hyvästä, mitä Herra haluaa tänään antaa. Niin se on sulle turva ja se on sulle ilo ja se on sulle toivo ja se on sulle elämä, se on sulle tulevaisuus, se on kaikkea sitä, mitä sä tarvit. Ja me rukoillaan nyt Herra Jeesus sitä, että sä saisit meitä nyt tässä hetkessä kohdata ja
itse, Herra, avata meidän sydämiä, ja me rukoillaan, Herra, sitä, että sä tulisit, Herra, hallitseen tätä meidän kuolevasta ruumistamme niin, että Herra, meidän henki saisi elää ja saataisiin, Herra, se varmuus, että meillä on sinussa, Herra, tulevaisuus ja toivo ja meillä on sinussa kaikki, mitä me tarvitaan. Niin, Herra, mä rukoilen, että sä tänään rohkaiset täällä, Herra, jokaista meitä ja jokaista, joka Herra kätensä ja sydämensä sun puoleen, Herra, avasi, niin rukoilen, että laske, Herra, henkesi ja tee, Herra, itsesi oikein tunnetuksi. Ja mä haluan Jeesuksen Kristuksen nimessä sulle, joka haluat turvan laittaa Jeesukseen, niin julistaa oikein, että sun synnit on anteeksi annettu Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Niin jää, Herra, siunaa, vietää meidän loppuhetki ja nämä loppulaulut tässä, Herra, jos vielä tulee ja kaikki, niin rukoillaan vaan, että kaikki saataisiin täältä lähteä, Herra, iloiten kotiin, Herra, tietää, että sä oot meidän kanssa ja sä oot sitoutunut meihin ja sä oot luvannut viedä meidät sinne maailman loppuun asti, Herra, iankaikkisuuteen saakka. Jeesuksen nimessä. Aamen. Siellä tuskaa, vaikeuksia, on kirkas määrä matkalla. Saan nähdä isän taivaallisen, ei enää tarvis mun harhailla. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin. Pian kaikuu laulun vapaudesta, salona rauhan sieloni. Kunnia suuri kanssaan olla, nyt elää saan ja iät. Saan nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli mun tähteeni. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Ja olen vihdoin kotona.